Morjesta vaan kaikille. Tässä on Lucky Team, kuka puhuu ja kuvaa. Mä kuvaan tällä hetkellä mun iPodilla, kun mun kännykässä on niin shitti kuvanlaatua. Mä ajattelin sanoa kiitokset kaikille subaajille ja kattojille ja tykkäjille. Mä ajattelin tehdä tällaisen game setappi jutska. Jos joku ihmettelee, että mikä täällä surisee, niin se selviää kyllä kohta. Aloitetaan nyt. Joo. No ensiksi mä haluaisin kyllä aloittaa tästä mun telkkarista. Tää on mikään kovin erikoinen Finluxi 32 tuumaa LCD TV ja siellä pyörii MV3 digiboksi ilmalämpöpumppu, joka tuolla päällä, se pitää surina. Vahvistin, tuossa noin. Kaukosäädi. Näppäimistö. Jos joku ei tiennyt, miksi mä käytän näppäimistöä, niin mä käytän sitä sen takia, että kun PlayStationilla tulee välillä sellaisia tilanteita, että tarvii kirjoitella pitkiä viestejä, niin näppäimistö on hyvä apu, ja jos siinä on USB-liitin, ettei mikään sellainen, mikä se on, joku reititin, en mä muista. Niin se ei käy, mutta tuossa on mun aurinkolasikokoelma, PSN ja no kaikki on käytetty ja kännykkä. Tän takia mä en käyttänyt sitä, kun siinä on 2 megapikselin kamera, vähän käsitöitä, mitä mä oon tehnyt koulussa, ja X-Balansi, sen mä sain kylkiäisiksi. Eli kaupan päällekset, Coca-Cola Cherry. Eiku Pepsi Cherry, anteeksi. Sänky, sohva. En tiedä kummaksi sitä sanoo, kun mulla ei oma huone. Ohjain. Tää on valkoinen, tää ei oo mikään feikki ohjain. Tää on ihan Sonyn tekemä PS3-ohjain. Jop, mulla on sama tuola, mikä tulee aina mukana. Tuossa mun Uberissä istumatuolissa. Tuossa on pleikkari. Tää on se uudempi versio siitä, mikä oli se alkuperäinen versio. Niin tossa on toi mun, toi näppäimistön. Mulla on tää langattomana, niin tässä on tää USB, niin se voi tunkea tonne, mihin laitetaan PlayStationin nää ohjaimet ja muut. Mä saatan kuulostaa vähän väsyneeltä, koska mä oon nyt tällä hetkellä valvonut 23 tuntia. Tuolla on kello, mistä mä oon pitänyt silmällä. Tossa on mun lanitusjuomat, mitä mä oon nyt käyttänyt. Tossa on vielä 4 pepsiä. Tässä on mun tietokone. Mä en oikeastaan älyä, että miksi me ei vaiheta meidän tietokonetta, kun tää on niin huono. Anteeksi, mä laitan vaan lamput. Tässä on tää Fujitsu, mä en tiedä mikä malli. Tuossa lukee Scaleol, niin just. Intel Core 2 Duo. Tässä on meidän HP-näyttö. Mä tosta taskulampun noin. Näkee vähän paremmin. Näyttö ja näppäimistö. Toi näppäimistö oli aikaisemminkin, mutta kun isä ei tiennyt, että kun mulla oli tuolla pleikkarissa kiinni se mun näppäimistö, niin se otti tän vanhan näppäimistö. Tässä on mun toinen hiiri, mitä mä yleensä käytän, kun mä oon tietokoneella ja edittaa kaikkea. Ja tässä on tää mun päähiiri, mitä mä käytän. Joo. Eli tää oli Luky Team ja kiitos kaikille subaille ja kattojille ja kaikille, ketkä tykkää. Tykätkää mun videoista ja hyvää päivänjatkoa, tai milloin te ikinä nyt katsottekaan tätä. Mä pidän teille taas pikkasen loppusoolon äkkiä.
Joo, toi oli tollain ihme juttunen, minkä mä ostin 5-vuotiaana Heurikasta. Joo. No. Mä lopetan. Mä oon ollut Kiteme. Muistakaa subaa.